Eli moro vaan kaikille, tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa pelataan Gargan ja Leve kanssa Trio Squadia. Ja tässä videon loppupuoli on erittäin hauskaa katsottavaa. Ja midgameissäkin ajettiin vihuja ihan huolella. Joten suosittelen katsoa koko videon. Ja dropatkaa likeit, jos tykkäätte tästä ja haluatte lisää videoita. Ja muistakaa tilata kanava, jos olette uusia. Hashtag Road to 40K. Ja tosiaan, ei mulla muuta. Pitäkää hauskaa. Ja nähdään seuraavassa videossa tai striimissä. Se olisi moro. Ja tänään me ollaan tosissaan uuden V-Bucks-haasteen videon parissa. Seija. Tulis tänne. Noni, me ollaan voitettu. Mä sain just liilan spasin ekassa estestä. Minkä mä avasin. Mulla on sininen arma, mun pelkkää pää. Kerto. Mulla ei oo shotgunia. Laitetaan likepommia, heitetään se likepommi, tiputetaan se näin. Räjäytetään se likenappula. Joo. Näkö jää? Mä dinkasin sieltä pois. Otetaan nyt tää päivä ensin. Minkä tyyppinen aimi heti aamusta, hä? Minkä tyyppinen äijä? Mut on ryöstetty. Mut on ryöstetty. Oi juku. Tossa menee vihollinen, ei kun ei meekään. Sori, väärä info. Ajolle vaan leva. HP-pistettä sillä on. Arvaa vaan, oisko yks? Mutta arvaa monta silloin, kun mä mein heille. Ja meikä ottaa se. Venom, älkää finissatko! Juorossa on ollaan. Sillä... Aaaa, yks riplenade! Mulla ei ole yhtäkään materiaalipildiä. Kenen nää nootit oli? Mä luulin, että nää on meijän! No ei ollu, sitten mä huusin äsken. Mä osuin molempiin vihuihin 30 sieltä. Mulla loppu raksakki. Mulla loppu ne ajat sitten, mä oon toiselle kädellä. Tos on revillä joku vihu! Hetkone! Ei se oo se mun, kenet mä nokkasin. Eipä vissiin revailla, mun tappoja meinaa. Mä oon ihan boksissa Inessä. Mä missailin, en mä jaksa, karke... Joo. Pogga! Ennenkin ryöstetty jonkea. No on kyllä. Mitä leva tekee? Kato levaa. Mikä potti? Mitä ammutaan jostain? Badabadabadabumbap. Kolme pientä ankka lähti leikkimään. Puorten taakse kauas pois. Yksi karke ankka sanoi, että kvaak kvaak kvaak. Ja näin leva ja basu jäi enää iloon. Hyvä. Donaan 20, jos voitat. Jos voitan vai voitatte. Tässä on vihuja. No, eikö se ole käytänyt sama asia melkein? Nouskini hakkaa raksaa tossa. Joo, ei mun vahtivuorolla kräkätty. Se friendit on helarilla. Mitä? Se... Joku joikkaa helari. Se takana, se on kräkättynä, sillä on 60 HP. Tässä on vaan henchmani. Ei, kun se meni tonne sisälle. Eikö, mihin se meni tää äijä? Se oli henchmanik, joka... Hei, ei ollu, ei OI! Ei, se on mun vieressä. Mä myyn sua. Se on mun vieressä, se finuumo, se finuumo! Se on siinä ala, mistä me tultiin äsken. Se on 70 HP, oli äsken. Eipä ollu 70 HP. Se oli vetänyt noita sieltä. Mä nimittäin kräkkäsin ja pistin valkoistakin. Siis ampuu tuolta jostain päältä meitä. Joo. Mihin sun rebootti meni? Ai sä ryömin. Sitten 31 falling damagea siellä keskellä. Sitä vihulta mun vieressä on Dramin vähän pelottaa. Ai jäle vaan pasu. Nyt tää tulee Dramin mun boksiin. Tää oli se kuka oli pehmonen yhdessä kohdassa. Siis mä kränkkään näitä vihuja vaan täällä. Basu vaan jää vissiin. Meiltä puuttuu 2 tykkäystä 400. Tykkäys! Onks se sanonut ketään vielä, Basu? Oon tappanut yhden ja tää... Varoita, se on Dramiviho sun vieres. Mä otan singon tai no en mä muuta ota. Okei, kräppeleri. Siis sulla on kaikki, Eva. Pidä pääs kiin. Tässä boksissa. Mulla on pelkkä drummari. Miten se pädi oli? Oliks se täällä ihan... Sulla on se heavy snipuki. Täh? Mistä täällä se on? Meen takaa, meen päältä tulee vihu. Siis, missä se pädi oli täällä? Tässä on joku... Mitä? Ankka! Ankka! Ja toinen missä ankka! Hei! Käsittämätöntä! Mitä ihmettä? Mä otin just triple killin tohon. Joo.
Siis mihin se pädi meni täällä? Missä sä oot? Täällä Keskisaarella, kävin looteilla. Pistäkää like tolle! Moni miettii, että mitä. Ei täällä mitään pädiä ei soo. Ei se yks pädä. Mun lu- ei, ei, Levo, mun luona on grappleri vihu! Tätä helari täältä. Mun FPS on aivan kamala jostain. Eihän tää Bastion. Tää on lisää vihuja! Joo, joku pädäs mullu ja yks on täs wildfightin päällä. Puine. Jäi täältä, sen kaveri jäi. Ei kun nyt tulee tänne. Tää grappleri jäi oo, tää oo. Mitä? Tää ovnas mut, tää vaan juoksi kaiken. Hää? Ei ikinä ollut näin vihana. Leva ei ole. Boksin päällä. Aha. Ei kun karke, sä revaat, mä houdan sitä. Karnuke okay. Tulee vaan ovesta. Älä blokkaa mua! 72 hitattuja, se hittas mua aika kovaa. Hei mä tarvin minä ja ei mulla oo sulle. Anna mä nytte. Mitä mistä mä sotin tossa? Mihin se grappleri vihu nyt grapplas? Mä en tiiä. Se on mitään järkeä. Tässä ei järkeä. Muuten oikeesti otetaan eka mä tiikinä travisin. Voittaa. Mä etin 3-4 medaria. Juu. Kuka vielä voittaminen? 2,30€ Georgia kärrätään. Plus ykköstä tohon. Mä tulin just tää klutselle. Mä pääsin yhteen rappleria ja tuolla. Mä en osu nyt sen kertaa. Siis mä FPS on oikeesti ihan perus. No mullakin, mitä hittoo? Siis joo, se on kräkki, se on kräkki. Kattokaa mitä mä löysin, chatti! Ullala, okei! Löysin joku, löysin uuden salasen. Minkä tyyppistä luuttia? Kiitos erittäin paljon Donatesta. Mä en kyllä tän turvaa vetään. Otitko sä sen minigun, niin mä otin RPG. Otin. Mulla on mystinen minigun. Niin mä rupeen spämmäänkään. Sen päällä on toinen tiimi. Ois granaatteja. Pitäskö mun lähtee crankille? Täällä on vielä toinenkin tiimi. No niin, on tässä mun vieressä. No mulla varmaan vähän suutuksissa, kun mä finasin sen niitten friendin. Ai ai ai! Nois. Mä tuin 40 sheldia täällä ihan päällä. Hei, joku poraa mua äijät! Mun naamanees on vihu! Mitä täällä tapahtuu?! Äijät! Midas on ykkönen? No molemmat pehmät, sama RPG, molemmat jäi! BAM! Täällä on vielä yksi jade johtaa mua! 39 baitti. Se vieläkin seuraa mua, mulla droppaa FPS, mä voin tappaa tätä! Tuu mun auttamaan! Livo! Joku oli taas. Venä mä tapoin kaks äijää! Livo tuu auttaa! Tarkoitin se mitä auttaminen enää! Mä tiedän mitä on auttaminen, mutta mun pitää niinku tappaa. Mulla droppaa FPS ihan järkyttävästi, ei tätä pysty pelata. Siis mulla oli koko ajan jotain 60 FPS tyyliä. Mä auta, heitän pari apua. Etkö sä heitänyt just näitä naatteja? Näis mä käden vetää meidariin. Mun shotgun tippu. Oh! Se. Se Jari oli pehmonen yhdessä kohtaa. Ei ollu enää. Hyvä, hyvä oli! Naputtakaa! Karkeen reboot jo. Taas. Mut kerkee saltussa vielä ottaa. Hei! Siis se on yksi elossa! Yksi elossa enää! Oh, trickshotti! Yksi elossa ja mulla on grappleri ja barretti. Siis meillä on 4 myyttistä ainakin. Täkäs sieltä shieldit. Mä tähtään kaukaa haulikolta. Seitsemän siitä. Varo sitten, et melttaa sitä vahinkaan. Älä mut 17 shieldia. Haulikolla kaukaa. Poraa sen raksan. Joo, porataan vaan sen raksojakin. Mutta älä ammu sitä. 2-5 shieldia. Karke menee ajolle, karke tappaa karke sen. Menee ei mä muuten kohta kuoli falling damage, unohdettiin. Mitä se vihu on? 6 shieldia. Just tää joku 1360. Kaikki jättää liken streameille. Niin mä vähän ajattelin. Onks teillä jotain HP:tä mulle? Tossa on medare. Tyy. Haluaisin tääkää yhden kerran. Mennä. Tossa on toi Brutuksen minikani, jos haluaisitte vähän... No nyt se on crack, nice! Niin hyvä. Se vetää mineen. Kulutetaan ne minit, ei sillä voi olekaan enempää kuin 12 minikannossa. Niin, mutta nyt se on 150, se on one shotti barretista. Tai onks teillä barretit? Mulla on. Hyvä. Hei, raksaa leva. Paljon sulla on? Mä vaan poraan siltä raksaa. Leva, mulla on yksi raksa. Kysy Basulta, mulla on hyvin vähän. Aa, eli sulla on joku 50 000.
Hei! Tätä nyt vähän säälistä. Kaikki uudet, jotka on kanava. Hullu voitto Raviskotskineillä. Se on tos boksissa, ei ollu. Missä se on? Tossa se on, tossa se on. Nyt onks nyt loppunut raksat? Nyt se ei enää rakenna. Mulla ei oo raksaa, mulla ei raksaa, mulla ei raksaa! Ota kärkeen! No päästään pettaamaan tätä trickshot-kontenttia. Ei missä tää yhtäkään trickshottia. Aina nähdään parhaimmat. Älä mene sinne, kun se kuolee stormi, se tulee paniikki. Ymmärräksää. Tää on vihana. Mä otan vähän kättä. Vaihtaa ketä mä spekkaan. Hei! Tää on ihan meiniä. Tää on pääsy hittaa, tää pääsy hittaa. Salainen, hei, loppu! Oulu. Tää on joku ihan meiniäkke. Voisko ne ulos? Tää on ihan meiniäkki. Ja ei tuu sieltä. Mä otan pannakepasukallekin kanto. Don't care. Onks sun sieltä ileva? Ei näköjään, kun et voi ite kävetä. Me hävitää ei, tälle vielä. Kyllä ei enää. Mä tuo... Kuu, missä tää äijä on? Mistä äijä on? Se varmaan tuo puskassa. Se antoi mulle yhden päähän. Oho! Se, tää on joku IG-pelaaja, tää chop. Hei! Mä sain tällasen! Okay. Oo, Crashpäri! Crashpäde ja kama! Crashpäri! Leva, sä just lipsäin, mä näin tän. Leva, koita kestää! Yks koko kattoi, kaikki uudet tilaajakanavat, laittakaa tykkä striimille. Yks koko kattoi, jos tän pelin jälkeen jo 900 likee. Niin, en tiiä sitten. Mä osun seuraava. Se on tossa puskassa, joo, tohon pakko osu. Onko? No niin, pääsy hittaa. Pääsy hittaa päri. Pistä siis, semmonen. Siis onko se tossa puskassa? Ai, NT oli, NT oli. Mene kauemmas musta nyt, mä en haluu kuolla sulle! Tää vaan juoksee tossa aulikko pohjassa, legit. Tää jäi ihan monimalla. Sille ei oo raksaa enää, niin tää pitäis olla helppo. Joo, no mut... Se, ootanko se dinkkaa kerran meit tuolla? One-tappaa tuohon sen taktikalille meit, se on siinä. Miten toi meni ihan viereen? Tää oli ihan crazy. Onks sulla vielä bonesa päde edempää? On. Kans sekin! Oh! Mitä se ottaa sun strippotille? Ai paus. Ja se tulee hakee mua! Joo, palataan! Tää jätti joku crankeri. Tää on joku crankeri. Nyt se mun launchpadikin jäi tonne. Oh! Oh fuck! Stop it! Siis tää on crankereen vihu mitä mä oon nähny. Tota! Vois heittää uutta crash padiin. Voin! Mitä lait tulee? Mä lähden karkuun! Oh! Ei lähe tuossa! Oh! Mä tapan näin sit ihan jos mä en rupee leikkiin. Siis tää äijä! Sä et saa kuolla! Mä tapetaan toi nyt legit! Ei, trickshotti. Mä vedän jollain haulikolla sitten. Voiks tähän tullu, läntääks tänne enää pädejä? Ei kai. Tai siis droppeja, haulikolla. Ei. Et sä nyt haulikko trickshotteri joo. Pyydä levalta raksaa, sillä on kuin 30 tonnia. No, leva annappa! Legit, mulla on 50, anna! No tuu hakemaan. Hei, tää tulee droppi! Tää tulee droppi! Tiputetaan toi! Ota nää! Ois päitekin saa. Tää jätkä ei pelleile si. Voi sanoa. Viivytä sä sitä, mä avaan ton droppi. Juu, mä viivyttelen. Ei! Ja tästä ei tuu sieltä muka! Eikä hiiliä! Oh fuck. Melkein lipsa. Mä arvistaisin, että toi vihu olisikin vetänyt shieldia jossain kohtaa. Et tulee hitmarkki. Siis miten ei osu? Ei! Levo! Levo, tapan nyt se! Sillä on sinko! Sillä on sinko vissiin, mä kuulin. Ihan varmaan on. Levo, tapan nyt se! Se saa... Shieldia. Se sai mult spasin.
Me hävitää tää äijät. Me hävitäänkin. Kaikki laittaa liken striimille. Levo, Levo, mä en oo, mä suutun sulle niin pahitasta. Nyt vaan tapas, tapas se! Levo 20 pommi, liki tapan ai, niin, nyt se. Mä tipotin just sulle raksaa. Ai niin, nyt sillä on raksaakin. Missä sillä on si... No nice! Ei ollu ees lähellä. Mä en tiedä, ei ollu ees lähellä. Like chattiin, jäsenet heittäkää ankkoja chattiin, vos ankkaa chattiin. Mä käyn kyllä katsomassa se toisenkin, niin tuolta...